Mitäs me tehdään? Arvo. Arvonta. Arvonta. Niin, okei. Eli ensimmäinen nimi Allu. Allu. Rouva Kepponen. Olivia. Kata. Kola. Mm. Vihreät niityt. Vihreä. Vihreät niityt. Niity. Pyy. Mm. Silloin. Hyvä. Anu H. Hannu H. Joo. Jenni. Satu. Satu. Mama. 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 Yksi kirjoitti mama. Löysin niitä. Kati. Kati. Leena mummi. Leena. Meidän mummi. Niin. Mutta tää on toinen Leena mummi. Joskin Rantanen. Kaikki. Mitäs sitten? Sekoita. Thomas. Meni ne unet. Sekoita ensin hyvin. Hei, tässä on nyt huono valo. Odota. On. Kenet sä haluat, että voittaa? En mä tiedä. Rouva Kepponen varmaan. No niin, Thomas. Noniin. On arvon... Ui! Jaha. Nyt No niin, ota sieltä yksi. Yksi, Thomas. Aha, viimeinen. Mitä täällä lukee? Ota yksi, Thomas. Siinä luki Sari! Onnea Sarille, mikä voitti arvontakisa. Mitäs se voitti? Oi, Thomas! Oho, noni, hei! Hei, Benjamin! Mitäs? Apua! Thomas! Noni, katsotaan myöhemmin sitä voittoa. Moikka! Sano heippa, Benjamin! Heippa! No niin, joo riittää.